No niin, nyt lähtee Minecraft tulille. Ja mä muutenkin. Se on Kouturivat Suomi täällä ja taas, että jos katsoitte tämän mun yhden videon, sen autovideon, niin jos te tykkäsitte siitä, paitsi musta tuntuu, että siitä ei kukaan tykännyt, mutta ihan sama, niin silti ok, nyt on tulossa yö. Tässä on aina, kun mä luvun, niin mä vois ottaa Lemon Lime Prime. Älä Skeletoni ammu! Skeleton! Älä nyt sitä ota! Missä? Skeletoni! Älä tule! Skeletoni! Ei Creeper! Ei! Jos tää räjäytti mun kaikki kamat, niin voi Creeper. Multa vieläkin puuttuu siis jos siis tää video saa 10 tykkäystä, niin seuraavassa jaksossa mä teen talo. Se olisi paljon turvallisempi kuin mä oon tälleen. Ei vitsi, tää on hyvä, kun nyt tää hampaita alkaa vähän kuumottaa, että luoli tulee perseeseen. Tehän tiedätte Petöönä. Ja sekin tekee tällaisia lyhyitä videoita. Niin. Mä teen ehkä tästä jonkun 5-6 minuutin. Tää YouTube-kanava kyllä nousee tästä 1000 tilaajaa, jos tämä on huomattu katsomaan. Se olisi vähän sääli, jos mä en sais. Sitten kun noit creeperit, ne ei voi kuolla tohon. Ne ei pysty kuolemaan noihin. Niihin tohon aurinkoon, niin se on aika paha. Mitäs mä tässä nyt tekis? Mennään etsiin rautaa. Ja Timo otti. Totta kai jos tulee Timo vastaan, niin totta kai mä nekin otan, mutta otetaan nyt tästä kivipikkiä ja lähdetään menemään alaspäin. Raudat. Jos te ootte kattonut sen naamaiheen, niin jos kun mä saan 100 tilaajan spessua, niin mä teen jos mä saan 100 tilaajaa, niin mä teen spesiaali. Onko tää jotain bedrockia? Ei. Niin pimeetä vaan, että sä sai näyttää se bedrockilta. Juu, en mä ehkä sittenkään. Tää loppuu ehkä kohta tää jakso tähän. Onneksi näistä kukaan ei kuollut.
tuo. Tuo. Mikä hän on? Lampaat, kertokaa mikä hän on. Pelkkä pieni pikkuvikoja tällä pelillä on taas käynyt. Tää voisi olla kohta tästä. Tää voisi kohta olla tässä. Tilatkaa kanava, jos tykkäsitte. Jos tää saa siis yli 10 tilaajaa, niin sitten mä teen uutta jaksoa. Se olisi sitten bye bye.